Golf. Myytit. Minni, onks golf sun mielestä kallis harrastus? Ei se mitään kallista oo. Siis jokaiseen urheiluhan saa uppoamaan rahaa, mikäli haluaa. Mut golfista löytyy tosi paljon hyviä, edullisia tapoja perheenä pelata, junioripaketteja. Ja voi löytää sen oman tapansa pelata golfia. Ihan varmasti. Hei, anteeksi. Meillä oli 2 kahvia. Sais mä lasku? Kiitos. Hetkinen. Paljon? Ei se niin paljon.